mietiskelin, että mikä täällä on niin outoa tässä maisemassa, niin täällähän ei pala katuvalot ja liikennevalotkin on pois päältä ja taitaa olla Mytäjäisten risteyskin pois päältä. Onko tullut joku isompi ongelma? On täällä sentään Mytäjäisten risteyksessä valon päällä. Onkohan täällä nyt sitten iskenyt joku salama vai mikä täällä on jysähtänyt tänne Lahden kaupunkiin? Toisaalta en mä kyllä ymmärrä, miksi noita pitäisi oikeasti polttaa noita valoja tuossa jatkuvasti, kun näkee täällä ihan ilmankin. Näkee täällä ilmankin näitä ajaa ihan hyvin. Olen käsittänyt, että autossa pitää olla valot, niin mitäs näitä täällä jättää. Ajatelkaas muuten oikeesti, miten paljon säästettäis, kun jätettäis noi katuvalot tossa palamatta. Tai sanotaan, että joka viides, kun palais vaan. Sekin riittäis. Jos mietitään tommosta hommaa, että autois on valot ja jalankulkijat, kun käyttäis niitä heijastimia, ei täällä mitään valoja oikeesti tarvita. Ja sitä paitsi villariikin saa hyvät valot, ei niitä tarvi. Se riittää, että se villari näkee ajaa siellä turvallisesti. Heijastimet tekee sen, että ihmiset näkee, että siellä menee villari. Et en minä tiedä, miksi tää pitää tää maailma olla olevinaan niin turvallinen. Silloin kun minä olin lapsi, eikä siitä nyt oikeesti niin kauheasti aikaa ole, niin ei täällä katuvaloja niin paljon palannut, kun nykyään pitää olla joka notkelmassa jokun näköinen lamppu, mikä valaisee keskellä yötä. Ja just tällainen juttu, että pitää olla sitä, pitää olla tätä, niin se aiheuttaa muuten niitä kulunkeja. Kulunkeja ja ehkä noi kaikki autistit ei osaa liikkua sitten, jos ei ole valo. Siltikin ne liikkuu vääriin paikkoihin ja miten sattuu. Miten sattuu, mennään täällä ja kyllä nää onnettomia on nää, mitä kaksi vesseliä on nähnyt tossa. Nyt naamatusten nää, mitkä möykkää ja öykkää, niin kyllä niillä on huonosti asiat. Kyllä saa olla kiitollinen, että itsellään on oikeasti aika hyvin nää homma. Loppujen lopuksi. Voi voi. Jäätiin liikennevaloihin. Otinkohan mä edes... tupakat mukaan? Taisin mä ottaa tupakit mukaan. Ei pala katuvalot täälläkään, joo. Eipä ne tarvi palaakaan. Tuolta löytyi hyvää kamaa silloin joskus, kun 90-luvulla oli Fordin merkkihuolto. Se oli oikeesti tässä kohtaa, tässä näin. Silloin kun se lopetettiin, niin siellä oli vanhoja hyviä julisteita ja myyntiesitteitä ja kaikkea tollasta. Minä en sinne ehtinyt tonkimaan. Hanski-vainaa kerkes menee sinne, kun se oli purkuvaiheessa, niin se löyti sieltä vanhoja hyviä julisteita ja kaikkea. Se oli kai ollut siinä useamman 10 vuotta. En tiedä, oliko 50-40-luvulta, milloin se tossa oli. Mun mielestä siinä joskus 90-luvun kulmilla siitä lähti.
silloin se siitä lähti ja tota, se oli oikein kulma raikas kokemus. Sieltä löytyi niin paljon hyvää. Sieltä löytyi niin paljon hyvää tavaraa. Sitten pikkuhiljaa lähdetään tässä liikkeelle. Kahvia. Kahvia tekee mieli. Ei tästä tule mitään, jos ei saa kahvia. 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 Nyt aletaan testaamaan tällaista 3G-vahvistinta, mitä se tekee. Täällä alkoi taas remontit. Sitten tota ei toimi taaskaan toi. Ei se mitään, ruvetaan testailemaan. Ei ole asennettu kovin paljon, mutta sinne on laitettu nyt tollanen. Ja mä tyrkkään tän nyt tänne töpseliin. Lähti päälle. Löytyykö tänne kenttää? Löytyykö yhtään kenttää mistään? Nää on näitä tällaisia hauskoja testejä, mitä täällä tapahtuu. Vai tapahtuuko täällä yhtään mitään? Kyllä se muuten jotain yrittää sieltä tehdä, mutta sieltä, niin täytyykin säädellä vähän tasoja. Kyllä me niin korvessa ollaan, ettei täällä mikään toimi. Mikään ei toimi. Mitähän tälle nyt rupeis keksimään? Tänne tuskin kukaan operaattori rupeaa mitään tekemään. Sitten otetaan tämmönen kulinaarinen makunautinto. Tulista sinappia siitä. Tulista sinappia siitä ja on tää kyllä synkkää. Ei toimi. Ei toimi. Ei toimi. Katsotaas miltä tää. Tämähän on oikein hyvää. Häpän korppua, sinappia ja jalostajan hernekeittoa. Ruoka nyt kävi sillä viisi. Se sähkö tehtävä niin asiaan. Joo, meni sähkö. Käännetään painetta ja tsuk, tsuk, tsuk. Vetää sieltä täältä hakasen. Se pysyy sitten paremmin. Parempi olisi, jos olisi leveämpiä, ettei jos on noin kapeita, mutta nyt on toinen. Joo, mutta tuolla koneella ei pysty, niin, pitäisi niin olla toinen kone. Aa. Katsotaan, onko vaunu venynyt tai tiiviste kutistunut, riittääkö se tuonne saumaan asti? Mitäs sitten tehdä? Se jätetään hanskat tiskiin ja lähdetään kotiin. Niin. Tää 74V synttäreille sitten. Sittenhän mä voin jo tehdä sekin. Se vissi meni aika hyvin koko matkalta. No se meni, kun minä tänne jäin vastustaa sinua. Niin, ja sitten tälleen painaa. Joo. Että sanotaan suoraan,
on ilmastoitu malli. Tässä ei ole ikkunaa tällä hetkellä ollenkaan. Saisiko hyvät makkaraperunat? Kurkkusalaattiin ja sitten sipulia voisi laittaa vähän. Ja... No, tekijä on syönyt makkarit ja potut on palettuna. Ei mulle ranskalaiset yhdellä nakilla. Okei, okay. Yhdellä nakilla. Kuka syö sellaista? Mä en tiedä. No niin, niin.